kenttätykisten kasvattina, mä oon tosi ilahtunut siitä, kuinka hyvin Suomi on pystynyt myös kansainvälisesti brändäämään itteensä tässä niin kuin vahvana niin kuin kenttätykistön maana, että meillä on paitsi niin kuin tosiaan se iso, itse niin kuin iso kenttätykistö, jota meillä niin kuin tosi niin kuin aktiivisesti meillä koulutetaan todella hyvin, siis varusmiehet siihen, iso varusmiesarmeija tai reserviläisarmeija koulutaan osaamaan se ammattitaitoinen niin kuin tykistön operoiminen, mutta sitten meillä on myös tämä iso Rovajärven ampumaharjoitusalue. Mitä erinomaisinta päivää ja tervetuloa taas Reserviläisen Kona-podcastin pariin. Minä olen Tuomas Kaarkoski ja täällä meillä on taas tuttuun tapaan Rullin järjestöpäällikkö Susanna Takamaa. Moi vaan. Nyt ollaan sydäntä lähellä olevassa aiheessa sulla. Tänään olisi tarkoitus puhua. Tänään puhutaan kenttätykistöstä. Se on aina tämä sydäntä tosiaan lämmittävä tällaiselle kenttätykistön kasvatille, niin pidän. Vanha tykimies. Kyllä. Tykkimiehenä sotilasvalan vannonnut, niin aina tykkimies. Kerran punaista, aina punaista. Justiin näin. Minkälaiset on päällimmäiset muistot omasta? mä olen aikoinaan siis käynyt tosiaan 2008 kävin tuon silloisen tykistöprikaatin Niinisalossa ja siellä tullaan johtolinjan. Että kyllähän se oltiin niin nimenomaan siellä kenttätykistön ytimessä silloin, että vähän jäi harmittaan silloin aikoinaan, että en päässyt tuonne tuliasemalinjaan, mutta tulejohtajana kyllä pääsi sitten tosi hyvin niin kuin näkemään sitä vaikutustyötä sitten, mitä toi kenttätykistö saa aikaan. Niin hyvät muistot on sieltä jäänyt, että niin kuin harmillisen vähän on päässyt kertausharjoituksissa sitä nimenomaan sitä niin kuin tulejohtohommaa tekemään, etenkään viime vuosina, mutta sieltä on lämpimät muistot ja sitten tietysti nämä kaikki RUK-aika ja Pahkajärven ampumaleiri ja sitten vielä johtajakaudella sitten toi Rovajärvi, niin kyllähän ne on jäänyt sillä mieleen hyvin voimakkaasti. No mutta jos nyt ollaan rehellisiä, niin kuinka paljon teitä nyt mallattiin ja haukuttiin siellä Haminassa esimerkiksi? No kateellisethan panettelee siis aina, mutta näinhän se vaan niin kuin menee, että kenttätykistä tuhoaa vihollisen ja jalkaväkiset ryöstää ruumiit, että näin niin kuin itse ilmatorjujana, niin hän on varaa hyvin huudella. Nimenomaan. Mutta joo, tykistöstä. Suomellahan on melkoinen tykistö, puhutaan tämä perinteinen, että Suomi on tykistön suurvalta. Joo, ja kun mä tuossa niin asia ihan lukuihin tavallaan tuossa tutustuin, niin jopa itseä yllätti, että meillähän on siis tuplamäärä tässä niin kuin läntisessä Euroopassa siihen seuraavaan maahan, Puolaan verrattuna, näitä niin kuin, tätä aseellista ylivoimaa tykistön suhteen, että puhutaan niin kuin kuitenkin 1500 tykin armeijasta, tai että tykkejä se joku 700 ja siihen sitten raketinheittimiä. Ja raskaita raketinheittimiä sitten toinen mokoma. Että joo, tämä on kyllä oikeasti merkittävää, että miettii, että no Turkki nyt on niin kuin edellä, mutta muuten sitten, että puhutaan, että jos jollain Ruotsillakin, niin se on siellä niin kuin jossain 100 ja 200. Joo, että siinä mielessä, että just niin kuin tässä niin kuin muissa maissa, varsinkin muissa Pohjoismaissa oli viime aikoina, viime vuosikymmenen ajettu sitä tykistöä alas, nythän sitä vissiin ruvetaan vähän rakentamaan takaisin ylös, mutta että Suomessa kuitenkin on vahvasti pidetty sitä. Ja toki meillä varmaan on tehty hyviä asehankintoja silloin sitten kylmän sodan päättyessä ja näin poispäin, että sieltä on saatu hyvin kasvatettua sitä arsenaalia. Nythän sit on ruvettu sitten jo pikkasen niin kuin yhtenäistämään, että sieltä vanhempaa teknologiaa ruvetaan pudottamaan pois ja ruvetaan niitä, ettei ole enää saman verran tai niin, kuin niin laajasti eri kaliibereitä esimerkiksi käytössä, että ruvetaan yhtenäistämään sitä meidän arsenaalia. Niin, sieltähän ainakin 105 ja 130 milliset kenttätykit on poistunut ja sitten taitaa olla haupitseistakin, onko se nyt. Joo, 105 ja 130 kenttätykit ja oli poistunut ja 152 haupitsi. Et nyt ne on, sit ruvetaan niin kuin nimenomaan keskittämään tätä 155 tykistöjärjestelmää. Tämä K9 on yksi näistä niin kuin sen edustajista. Joo, voidaan tuohon K9 eli Moukariin vähän palata vielä ehkä tuossa
tuossa myöhemminkin, mutta tämä nyt on niinku jo tästäkin tuli ilmi, että se tykistö, missä itse suoritit varusmiespalveluksen ja se tykistö, mikä nyt on Suomella käytössä, niin että on siellä paljon samaa, mutta aika paljon on muuttunutkin. Joo, kyllä tuossa justiin mietiskelin omia, siis tosiaan tulee johtoaikojani ja olisiko ollut joitakin kursseja takaperin, kun mä RUK-kurssilla olleelta oppilaalta kyselin, että vieläkö niinku siellä käytetään siis tulenjohtotasoa ja että niinku sanomalaitteita, niin no tasoa vissiin joudutaan tekemään, mutta tämä ääni, joka herättää vahvoja tunteita, niin taitaa olla nykyvarusmiehille kyllä kohtuullisen tuntematon, että siellähän puhuttiin kaikista hienoista maalinpaikantamislaitteista ja muista vastaavista, että yhdellä välineellä saa niinku koko homman suoritettua, että sanotaan näin, että aiheen ulkopuoliselle se on ehkä ihan lohdullista, jos niin sanotusti kehitys kehittyy. Joo, ja sitten tälleen taas niin kuin, nostalgiaa arvostava muutenkin tähän vanhoissa, hyvissä ajoissa elävänä, niin olen ymmärtänyt, että esimerkiksi tasolla kuitenkin pitää pystyä vielä laskemaan, että jos ne niin kuin välineet siis lakkaa kerta kaikkista toimimasta, niin se suorituskyky ei kuitenkaan katoa mihinkään, että varmasti niin kuin siellä niitä perusjuttuja, mutta olen antanut itseni ymmärtää, että sanomalaitteet on siirretty varastoon odottamaan sitten meitä nostoväkeä sitten, jos niitä jonain vaiheessa tarvitte. Sanat on varastossa, mutta jotain tasoa pitää olla. Juurikin näin. Mutta joo, tosissaan onhan tuo nyt ihan muuttunut jo, jos nyt lähdetään niin kuin, että koulutuksesta ja näistä, niin no vaikka nyt rukista, Joo, silloin kun minä olin armeijassa, niin silloin RUK:ssa oli vielä erillinen tykistökasarmi, oli siinä se hotelli Hilton. Se oli itselle jotenkin kova paikka, kun tykistökasarmi niin kuin purettiin sieltä, ei fyysisesti purettu, mutta se niin kuin sisällöllisesti hajautettiin niin, että nykyään tulee johtaa, että esimerkiksi on sitten noiden niin kuin jääkäreiden kanssa kurssilla niin kuin samoissa kerroksissa. Ja tästä justiin puhuttiin, kun kävin viimeksi Haminassa koulun vieraana, niin puhuttiin siitä, että kuinka tavallaan tosi hyvä juttu se on, että nämä tulejohtajat ja jääkärijoukkojen johtajat ovat sen kurssin ajan enemmän tai vähemmän toistensa kanssa sen koko kurssin tekemisissä, koska kyllä se oli hankalaa silloin mennä siihen niin kuin omanakin aikana siihen ajatukseen, että joukkuejohtaja, tulejohtaja on ne parhaat kaverit, ne taistelijapari siellä niin kuin tosi toimissa, ja sitten me nähtiin ehkä niillä kahdella tai kolmella yhteistoimintaharjoituksessa. Et sitten se oli justiin meni siihen, että oltiin eri yksiköistä, oli eri tavat, ei tunnettu kaveria, siihen heitettiin joku niin kuin möttönen sitten, että nyt sä sitten leikit tämän kanssa tämän viikon, niin se oli vähän semmoista niin kuin nokittelua puolesta ja vastaan, että nyt pidän sitä todella hyvänä, näin niin kuin täältä reservistä huutelevana, että tosiaan ne tulenjohtajat ja jääkärijoukkojen johtajat kulkee sitten yhdessä sen kurssin ja opettelee toistensa tavoille, niin se varmasti tuo sitten erilaista niin kuin suorituskykyä sitten sinne reserviin myös ja mahdollisiin sitten kriisitilanteisiin. Joo, kyllähän se nyt kuvittelisi, että se ihan eri tavalla hitsaa niin kuin yhtenäiseksi joukoksi tavallaan siinä tulee se semmoinen jää just se niin kuin ehkä, no totta kai varmasti on jonkinlaista nokittelua on, mutta no, sitten se semmoinen niin kuin, joo. Turhanpäiväinen, niin kuin täysin epäluuloinen. Niin kuin. Justiin näin, että niin kuin kuitenkin oppii tunteen sen kaverin. Että, ja se on hyvin tärkeää ymmärtää, mä muistelen itse niin kuin Pahkajärven ampumaleiriltä sitä, että kun meillä esimerkiksi tulenjohtoryhmät pääsi käymään sitten tuliasemissa, mikä kun tulenjohtaja tavallaan katsoo sitä tulikenttää, ja sitten käskyjen mukaan jotain tapahtuu, mutta eihän se pääse näkemään, mitä siellä tuliasemissa tapahtuu. Niin sitten tämä, että pyöritetään tavallaan niitä tyyppejä eri paikoissa, niin se lisää sitä tietoisuutta, että mitä kaikkea, kun se tulikomento annetaan, niin mitä sitten tapahtuu ennen kuin se murkula osuu sinne kenttään. Niin varmasti tämmöisen niin kuin lisääminen myös tuossa koulutusvaiheessa on siis todella tärkeää, että sitten se, niin kuin, se suorittava joukko ymmärtää, että nyt kun täältä annetaan joku käsky, niin mitä siellä pitää tapahtua, että sitten tulee tämä tulos. Niin siinäkin mielessä tämä on, niin kuin, toki sitten on ollut aikaisemminkin, mutta näkisin, että sitä kehitetään edelleen tuolla koulutuksessa, ja se on mielestäni tosi hyvä juttu. Joo, ja onhan se niin kuin siinäkin, että jos niin kuin miettii minkälainen oli varusmiehenä, niin eihän siinä niin kuin mietti pitkälti sitä omaa tonttia.
Just näin, joo. Että tavallaan, että jos pystytään laajentamaan sitä semmoista, että okei, ne on yhteistoimintaharjoituksia, mutta sitten kuinka moni siinä niin kuin varusmiesaikana miettii, että tässä nyt ollaan osa suurempaa kokonaisuutta vai... Joo, ja sitten se justiin kulminoituu semmoisessa, että meilläkin Rovajärven ampumaleirillä, niin sitten tässä Nenosen kilpailussa, mihinkä kenttätykistö kilpailee tuo Rovaja, tai ainakin kilpaili Rovajärvellä aikoinaan, niin siinä justiin tämä, että sitten kun on se niinku tilanne päällä ja kauhea kilpailuvietti ja muu vastaava, ja sitten jos ne niinku, vaikka käskyt ei sieltä meekään tulee johdosta sinne tuli asemaan sillä lailla, kun niiden pitää, tai sen ei, niihin ei niinku reagoida samalla tavalla, niin sitten tulee just tämä, että mikä siellä nyt, mikä voi olla niin vaikeaa siellä tykillä nyt sitten niinku saada ne murkulat ilmaan, että niinku tavallaan, että mitä enemmän voidaan sitä tehdä niinku niistä tuliasemalinjan tyypeistä ihan samanlaisia tavallaan tuttuja kavereita, samalla tavalla kuin niistä jääkärijoukkoja johtajista tuttuja kavereita, niin sillä tavallahan se niin kuin paletti pyörii sitten paljon sujuvammin. Että. Niinpä. Sanoit tuossa Nenosen, niin varmaan tykistökeskustelua ei voi käydä ilman Vilho Nenosta. Joo, kyllähän kenraali Nenonen on ollut todella iso tekijä. Tässähän hän siis toimi tykistön tarkastajana ja sitten oli muutenkin kehitti tätä suomalaista kenttätykistöä niin voimakkaasti, että edelleenkin vaikka kehitys kehittyy ja on siirrytty nykyaikaan, niin edelleen suuri osa hänen niin kuin opeistansa on edelleen käytössä. Niin, onhan näitä ihan tämmöisiä niin kuin perustavanlaatuisia, että tämmöinen niin kuin tulen tehokas keskittäminen ja nopea siirto maalista toiseen, niin nämä nyt on ihan niin kuin relevantteja yhä tänä päivänäkin. Kyllä, ja justin se, että ne niin kuin tuli yksiköt tavallaan, tai tuli asemat, niin ne hajautetaan tuolla maastossa, että niistä tehdään monta pientä maalia, eikä niitä viedä siihen samalle plattalle, että ne on yksi iso maali. Niin juurikin näin. Näin niin kuin maalaisjärjellä kuulostaa aika ilmeiseltä, että kaikkia ei munia laiteta samaan koriin, mutta... No se on tietysti, mutta sitten kun niin. Mennään tuonne maastoon, niin sitten se niin. Voi olla justiin tosi houkuttelevaa, että jos siinä on joku hyvä paikka, niin sitten sinne niin mennään. Mut että... Hyvät urat, ja jos nämä olisi kaikki nyt tässä. Niin, ja sitten se on tietysti, että jo maalaisjärjellä ajateltuna moni asia on näin, mutta sitten kun mennään johonkin tuollaiseen tilanteeseen, niin sitten voi olla, että se maalaisjärki tuppaa vähän menemään hämärän peittoon, että taistelustressi kasvaa ja muut vastaavaa virheitä sattuu, niin senhän takia näitä opetellaan siis siellä ihan jo varusmiespalvelusaikana. Että... Juuri näin. Mutta onhan tuohon nyt tullut paljon kuitenkin sitten päälle, että niinku, tämä mikä nyt on viime vuosina yhä korostuva trendi on tämä niinku liikkuvuus. Mm. Että se ei niinku lohduta, että jos pystyy hyvin ampumaan, mutta jos niistä sitten asemista ei pääse mihinkään liikenteeseen, niin se on sitten aika niinku tekemätön paikka saada niinku jotain pitkäaikaista vaikuttamista aikaiseksi. Joo, se on just näin, ja näihinkin niin ollaan käsittääkseni koko ajan ollaan enemmän panostamassa justiin siihen, että saadaan sitä liikkuvuutta myös täällä, vaikka ollaan tavallaan, itse muistelin just sitä, että kuinka harjoituksessa tosi useasti oltiin just sitä nimenomaan kaivautuvaa ja niin kuin puolustavaa joukkoa, erityisesti just siellä niin kuin tulee johtopoterossa, niin että se, että kun tavallaan sodan kuva muuttuu koko ajan, teknologia kehittyy, kaikista joukoista tulee liikkuvia, niin se asettaa myös vaatimuksia sitten sille puolustavalle niin kuin organisaatiolle myös, että siinä mielessä täytyy ottaa se myös niin kuin omassa toiminnassa, se tämmöinen operatiivinen liikkumavara sitten myös huomioon. Ja tuonhan nyt jos miettii vaikka mistä oli aikaisemmin puhe, että panssarihaupitsi eteläkorealainen K9 moukari, niin onhan se niin kuin just siinä liikkuvuuden ansiosta niin kuin ihan erilaisella tasolla tavalla, että vielä on niin kuin murkulat tyyliin ilmassa, niin se pystyy jo lähtemään liikenteeseen, niin onhan tämä niin kuin ihan valtava etu tämmöisessä niin kuin nykypäivän sodan käynnissä. Kyllä, joo, justiin tämä tavallaan nyt oli puhetta tai lueskeli jostain niin kuin tämmöisestä ilmatulenjohtajista, että siinä niin kuin taas kehitetään ihan erilaista tulenjohtotaitoa, mitä esimerkiksi itse on aikoinaan saanut. Ja yksi semmoinen kiinnostava hankinta, mikä käsittääkseni puolustusvoimilla on tuossa noin pyörimässä, on tämä vastatykistötutkien hankkiminen, että sillä tavalla saadaan sitten taas paremmin tiedusteltua näitä vihollisenkin asemia, ja se sitten taas helpottaa sitä omaakin sodan käyntiä sitten ja sen suunnitteluun. Ja vastavuoroisesti sitten nämä vastatykistötutkat taas myös asettaa tietysti omille joukoille sitä niin kuin painetta tavallaan pystyä liikkumaan. Just näin. Että se, mä en tiedä kuinka relevanttia se nykyään enää on ajatella, että asema tässä ja kaivautukaa. Että ainakaan se ei niin kuin varmasti ole mitään
Ja mitä nyt tietysti en tiedä, onko kukaan enää vuosikausin ajatellut, että se on enää sitä, mitä edellisten sotien aikana, että lyödään sinne juoksuhaudat ja poterot ja korsut pystyy ja sitten vietetään siellä seuraavat 4 joulua. Että, niin. Että kyllähän tämä niinku erilaiseksi on tietysti sodan kuvakin muuttunut hyvin, hyvin paljon niinku liikkuvampaa ja näin. Ja onhan tässä liikkuvuudessa sitten ihan niinku sekin fakta, että Suomihan nyt on maantieteellisesti iso. Mm. Iso maa, että nyt jos miettii, että on se nyt sitten vaikka niin kuin toi K9 tai sitten vaikka pyörillä liikkuva tämä aamusgranaatiheitin, niin kyllähän ne pystyy jo sen liikkuvuuden ansiosta niin kuin tukemaan joukkoja, sanotaan vaikka jollain pataljoonan vastuualueella niin kuin tosi monipuolisemmin kuin se, että, niin kuin, että joo, jos kyllä. Se liikkuvuus olisi toisenlaista, niin kyllähän se tavallaan tuommoinen ketteryys tuo ihan niin kuin erilaisia vaihtoehtoja sitten siihen niin kuin taktiseen puoleenkin. Joo, ja sitten sinne niin kuin jalkaväelle on kuitenkin jätetty esimerkiksi niitä niin kuin 81-osia tai tällaisia niin kuin pienempiä niin kuin granaatinheittimiä ja muita vastaavia, joita pystyy sitten ne omat niin kuin hyökkäävätkin joukot esimerkiksi kuljettaa ihan mukana ja käyttämään kohtuullisen niin kuin omatoimisesti, niin sekin lisää sitten taas sitä monipuolisuutta siinä. Joo, ja tosissaan nyt tuohon monipuolisuuteen vielä lisänä, minkä sanoit, nämä ilmatulenjohtajat, eli JTACit, niin onhan nämä sitten tavallaan iso lisä siihen, että kun ne tuottaa maalitietoa ja osoittaa niitä maaleja sekä maajoukoille että ilma-aluksille, niin onhan se taas semmoinen, niin kuin, mikä joo. Nyt, että varmaan, että jos olisi vaikka silloin, kun olit itse Intissä, niin tuntunut aika kaukaiselta, että siinä on niin kuin joku tämmöinen vielä ilmaulottuvuus. Niin, kuin. Niin, no justiin tätä on tässä miettinyt ja seurannut myös nyt Ukrainan tilanteen aikana sitä, että tosiaan silloin omana aikana, niin se oli se, että mihinkä tavallaan, mistä tuli tiedustelutietoa sieltä jostain etulinjasta, tai sitten mitä itse pystyt tähystämään kiikarilla tai jollain laseretäisyysmittarilla tai muulla vastaavalla sieltä poterosta, mutta nykyaikana, kun kehitys on mennyt niin paljon eteenpäin, että on dronet, on lennokit, on kaiken näköiset ilmakuvat ja muut vastaavat, että kyllähän tässä nyt viime aikoina esimerkiksi on ihan niin kuin nähty tuolla mediassa sitä, että vähän huolimattomasti uutisoidut niin kuin, sotilaskohteet, esimerkiksi Venäjän sotilaskohteet Ukrainassa tai muut vastaavat tällaiset, tai niin kuin joukot, Venäjän joukot tuolla Ukrainassa, niin ne on pystytty sitten niin kuin ihan vaan ympäristöä katsomalla niin maalittamaan. Joo, ja sen puolesta tuhoamaan. Tämmöinen avoimista lähteistä tiedustelu, ja sitten varmasti, no dronen nyt on niin kuin kaikkinensa muuttanut varmaan niin kuin taistelun kuvaa, ja tulee muuttamaan jatkossa vielä entistä enemmän, että se on niinku myös tykistölle kyllä niinku semmoinen iso mietinnänkin paikka ja asettaa just siihen niinku liikkuvuuteen varmasti niinku lisää vaatimuksia entistä enemmän. Jep. Mutta tosiaan näkisin ja miten olen ymmärtänyt, että puolustusvoimillakin tarve edelleen on tähän niinku voimakkaaseen kenttätykistön ylläpitämiseen ja sitten se, että nyt ruvetaan niinku nimenomaan kasvattamaan tulevaisuudessa niin kuin sitä etäisyyttä, mihinkä pystytään vaikuttamaan ja sitten just niin kuin yhtenäistämään tätä, että pystyttäisiin sitten niin kuin samoilla kalibereillä pelaamaan, että ei tarvitsisi sitten olla monia niin kuin erilaisia. Että, ja siis just tästä, mitä on, niin kuin, että kun vanhoja on poistunut omankin palvelusaikana käytetty ja kalusto on lähtenyt pois, niin että kun siellä oikeasti alkaa olla se, että kun niitä ammuksia, tavallaan että ammukset jo loppuvat, se mitä on niitä aikoinaan ostettu, niin se, että on vaan edullisempaa hankkia sitten päivittää koko järjestelmä, kun lähtee erikoisempia ammuksia hankkiin. Niin. Joo, ja onhan se, että kun tekniikka kehittyy ja siis silleen, niin kyllä se näkyy myös siellä A-tarvikkeissa, että sen perinteisen niin kuin alueen vaikuttamisen lisäksi pystytään niin kuin hakemaan myös niitä niin kuin pistemaaleja sieltä. Niin sitten tavallaan Suomella on niin paljon erilaista kuitenkin, vaikka sitä niin kuin kalusto on karsittu, niin sitten on, että kun lähdetään sieltä niin kuin heittimistä ja sitten mennään tänne jonnekin niin kuin 155 milliseen moukariin, niin tavallaan se niin kuin kilometriskaalakin on jo niin iso, että pystytään tämmöistä niin kuin lyhyttä kantamaan, missä on niin kuin taistelevien joukkojen semmoinen välitön tukeminen onnistuu, mutta sitten taas on se semmoinen niin kuin perinteisempi tulen keskittäminen ja niin kuin vaikuttaminen kauemmas. Kyllä justi, ja sitten jos ajatellaan niin kuin asutuskeskuksissa, niin me ei niillä tavallaan pitkän kantaman, tai ne pitää olla sitä asutuskeskusten ulkopuolella, mutta että sitten kun ammutaan yläkulmilla, niin sittenhän se alkaa olla tässä niin kuin tavallaan täällä urbaanissa ympäristössä myös jo niin kuin hyödyllistä tavallaan epäsuoran tulen käyttöön.
Siinä mielessä mä oon niinku tosi jotenkin edelleen tälleen niinku kenttätykysten kasvattina, mä oon tosi ilahtunut siitä, kuinka hyvin Suomi on pystynyt myös kansainvälisesti brändäämään itteensä tässä niinku vahvana niinku kenttätykistön maana, että meillä on paitsi niinku tosiaan se iso, itse niinku iso kenttätykistö, jota meillä niinku tosi niinku aktiivisesti meillä koulutetaan todella hyvin, siis varusmiehet siihen, iso varusmiesarmeja tavataan, reserviläisarmeja koulutaan osaamaan se ammattitaitoinen niin kuin tykistön operoiminen, mutta sitten meillä on myös tämä iso Rovajärven ampumaharjoitusalue, missä pystyy näillä kenttätykeillä myös sitten harjoittelemaan aktiivisesti. Sehän on vetänyt tänne kansainvälisiä kumppaneita myös tutustumaan siihen, ja se, että jos ajatellaan Suomeen niin kuin olosuhteita, että kuinka täällä on 4 vuoden aikaa ja on kosteutta ja on tuulta ja on pakkasta ja on viimaa ja sadetta ja kaikkea, ja ne kaikki tulee, ne vaikuttaa kaikki siihen, että mitenkä tykistö pystyy toimimaan, paitsi niin kuin, siis jos puhutaan pelkästään maalin tähystämisestä, mutta sitten kun tulee kaikki, että kuinka ne kosteus tai kuumuus tai kylmyys, mikä tahansa vaikuttaa ammuksen tai panoksen lentämiseen tai ruudin määrään tai muuhun vastaavaan, niin että täällä on kyllä tosi niin kuin hiottu tämä niin, siis ammattitaito. Joo, siis onhan niin kuin Rovajärvi on ihan niin kuin Euroopan mittakaavassa, että tähän aina niin kuin tykätään korostaa, että semmoinen niin kuin ainutlaatuinen harjoitusalue, että kun pystytään ampumaan niin kuin hyvinkin kattavasti, ja sitten just niin kuin tämä, että on 4 vuoden aikaa ja se nyt on niin pohjoisessa, että siellä nyt ei tarvitse miettiä, että onko niinku talviolosuhteet vai ei, just näin. Ja mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi niinku amerikkalaiset on ollut kohtuullisen niinku vaikuttuneita siitä, että ihan varusmiehet pystyvät operoimaan niinku kokonaan suorittamaan näitä tuliasematehtäviä. Eikö ne ollut nyt justiin kyykyttänyt jotain erikoisjoukkoa tuolla yhdessä harjoituksessa, että hyvä kyllä, meidän tiimi. Kyllä näin. Niin. Et siinä mielessä niin, varmasti voidaan ihan ylpeydellä kantaa tätä niin kun, tykistön suurvalta-asemaa tässä. Mites toi Rovajärvi, se on niin kuin semmoisessa verrattain legendaarisessa maineessa niin kuin sanotaan niidenkin keskuudessa, ketkä ei ole niin kuin tykistössä palvellut, niin minkälaisia muistoja tulee Rovajärveltä? No mä kävin siis Rovajärvellä talviaikaan, koska se oli tosiaan siellä mun palveluksen loppupuoliskalla. Ja siellä oli lunta ja siellä oli kylmä. Ja mutta siis olihan se niin kuin kokemus siis kaiken kaikkiaan. Et mä muistan, että yhtenä päivänä meitä kuljetettiin ensin autolla pitkät matkat jonnekin Uitsin tuuttiin, ja sitten siellä piti niinku, ensin oli lavalla oli kaikki mahdolliset kamat päällä, koska siellä oli ihan hemmetin kylmä. Sitten ei ollut aikaa niinku hirveästi keventää, niin sitten kiivettiin jonkun tunturiharjalle odottamaan niinku lupaa ammuttaa sieltä. Ja sitten oli tietysti ihan likomärkänä kaikki kamat, kun oli urheiltu sinne taisteluvarustuksessa sinne ylös. Ja sen jälkeen odotettiin jotain 8 tuntia, että saadaan lupa ammuttaa, jota ei siis koskaan tullut, ja sitten tuli pimeätä, ja sitten lähdettiin pois. Että, mutta siinä katsottiin maisemia, pidettiin valmiutta. Että. Kyllä, ennen oli kunnollista. Kyllä se oli. Olen kyllä kaivannut, mä olen ajatellut, että olisi tosi siistiä päästä oikeasti käymään uudestaan siellä, koska siitä alkaa olla itsellä niin tosi tosi pitkä aika, kun on käynyt. Ja mulla tosiaan jäi esimerkiksi silloin oman kurssin aikana, niin meidän tulijohtoryhmä ei päässyt käymään tuliasemapuolella ollenkaan siis tutustumassa. Niin itse en ole siis käynyt katsomassa tuliasemia ollenkaan, olen vaan nähnyt, mitä ne tekee sitten siellä toisessa päässä. Niin ehkä tässä vielä joskus pääsee käväsemään vielä Rovajärvelläkin sitten uudestaan. Jos tästä muistelusta hypätään takaisin vielä tähän päivään, niin kyllähän sitten niinku Ukrainan sota on tässäkin sitten taas osoittanut sen, että ei se, niinku se tykistö ole mihinkään poismenossa tai jotenkin, että se olisi niinku jäämässä tarpeettomaksi. Että niin kuin. Ei, kyllähän se on niin kuin tuossa nyt katsottu, että jos ei mikään muu auta, niin sitten moukaroidaan se niin kuin vastustaja ihan siis niin, kuin niin vaan pieneksi, että sieltä sitten keräillään enää niin murusia. Niin, siis se semmoinen niin kuin pitkäkestoinen alueen vaikuttaminen, että pistetään, niin kuin, jos ei muuhun pystytä, niin sitten kaikki palasiksi niin kuin infrasta lähtien. Kyllä, niin, koska kyllä se syö tietysti hirvittävästi myös niin kuin puolustavan joukon moraalia, kun katsoo, että se oma niin kuin kaupunki siitä ympäriltä rapautuu niin kuin pois. Niin se voi olla vähän kaksipiippunen. Toisaalta se voi syö moraalia, toisaalta sitten se voi taas niin kuin myös
Niin, boostatakin sitä. Että kyllähän nämä on nyt pakko pysäyttää. Mutta niin tietysti täältä turvallisen etäisyyden päästä katsottuna, niin kyllähän se raastaa siis sielua katsoa, kun kulttuurihistorialliset kohteet niin kuin ne katoaa käytännössä siis niin kuin hiekaksi. Että onhan se tosi... Mutta näinhän se toimii, että jos ei sitten mikään muu, niin kyllä sitten murkulaa kenttään, niin kyllä se rupeaa johonain vaiheessa tuntumaan. Että... Niin, kaikessa lohduttomuudessa on niin tykistyssä on voimaa. No näin se on. Niinkään se on sanottava. Kyllä. Oliko tämä loppukaneetti nyt vai haluatko vetää jonkun vielä isomman viisauden tähän vai? No en tiedä, eiköhän tässä ala olla viisaudet aika hyvin nyt. Niin ei, ole mitään tykkimiesvitsiä hihassa tässä nyt vielä, minkä voisi... mä kerroin sen jo heti alkuun, niin se on, ne pajat se on tyhjennetty siinä vaiheessa, mutta kerran tykkimies, aina tykkimies. Tykkimies on vitsi jo itsessään. Kohtuullisen. Joo, nyt laitetaan mikit kiinni. Joo, keskustellaan tästä hetken päästä uudestaan. Selvä. Kiitoksia, kun kuuntelit tätä jaksoa ja ei muuta kuin ensi viikkoa ja palataan. Moi moi. Lähestyy. Ei kun lepo.